Huomispäivänä, jos Jumala sen hyväksi kahtoo, on meidän Herramme ja vapahtajamme armorikas syntymäpäiväjuhla. Ja tällä tavalla määrätään joka pahista koskeva joulurauha ja sitä piti ja asianmukaisella hartauvella vietettävän. Muuteikin hissun kissun ja kaikessa rauhassa oleilemaan. Joka tien rauhallisen joulun muita häirittämällä pilua tai muuten töppäilee, niin laki ja muut määräykset on sitä kohtaa jouluaikaa raskaammat kuin muulla, joista jokaisesta rikoksesta ja rikkomuksesta erikseen määrätään. Lopuksi toivotetaan joka pahiselle pitäjässä asuvalle iloista joulujuhlua.